Suomen suviseuroille on saapunut jo lähes 60 000 vierasta. Viikonloppuna vanhoillislestadiolaisten seuroille odotetaan vielä yli 10 000 kävijää. Suviseurat avattiin virallisesti aamulla ja päätöspäivä on maanantaina. Tapahtuman valmisteluihin ja järjestelyihin tarvitaan tuhansia vapaaehtoisia. Suviseurat voi olla vaativa, mutta mieluinen urakka myös seuroille matkaaville perheille. Kesän kohokohtaan valmistaudutaan jopa talvesta alkaen ja viime päivinä touhua on riittänyt moneen suuntaan. Kävimme seuraamassa vihantilaisperheen matkavalmisteluja. Jenny ja Antti Paakinahon 8 lapsen parvi odottaa suviseuroja kuin joulua. Omat reput on pakattu hyvissä ajoin ja lapset osallistuvat innokkaasti matkavalmisteluihin. Hyvin monenlaisia valmisteluja. Se on niin iso juttu, että sitä ei oikeastaan aivan yhtäkkiä voi selvittääkään, että siinä on niin monen. Se pyörii ajatustasolla useamman viikon tässä kesän aikana ja siitä se vaan kehittyy kahvikupin ääressä. Sitten leipäveitsi, voiveitsi, juustohöylä. Perhe majoittuu suviseurojen ajan omassa asuntovaunussa, jonka varustaminen ison perheen tarpeisiin on tarkkaa puuhaa. Kaikki tarvittava tavara on kirjattu listaan, jota on pidetty ja kehitetty 10 vuotta. No mikähän se nyt vielä olisi semmoinen? Vaatteet, keittiötarvikkeet, kertakäyttölautasia käytetään, että astioita ei niinku oteta sen kummemmin. Ruoka otetaan sieltä litramyynnistä paikan päältä, että sitä ei tehdä itse, mutta kaikki oikeastaan mitä tarvii. Vaikka ajomatka vihannista Pyhäjoelle on lyhyt, on varauduttava monenlaiseen säähän ja tilanteisiin. Ja huomasin, että ilmastointiteippi oli lisätty nyt sitten mustekynällä tuohon listaan. Joo, muistin viime suviseurasta, että ikkuna oli yhdestä nurkasta hiukan rikki, mutta ei jaksettu alkaa purkamaan ja tutkia sitä. Alettiin, että korjataan kentällä, kun saavutaan sinne, niin pieni vähän ilmastointiteipillä, niin se varmaan nämä suviseurat sitten menneet. Pitkä valmistautuminen päättyy siihen, kun asuntovaunun ovi suljetaan ja perhe istuu autossa. No kyllä se on hyvä huokaus. Ja suviseuramatka voi alkaa.